Minä olen Jari Marjata, entinen yrittäjä, nykyisin tämmöinen vanhempi konsultti. Ja Marjatas Academy Oy aikanaan teki kunnossapidon digikonsultointia, omaisuudenhallinnan konsultointia ja vielä sillä kehittämistulokulmalla. Eli kun meillä ei Suomessa juurikaan ole näitä vakiintuneita käytäntöjä, niin pyrittiin hakemaan semmoista konkreettista tekemistä ja vakiointia siihen toimintaan. Ja sitähän me tehdään vieläkin tänä päivänä. Joo, entinen yrittäjä tosiaan, koska tuossa lokakuun alussa viime vuoden puolella sain firman saateltua sitten uuteen kotiin. Ja Triona Oy on nyt sitten meidän uusi logo ja tässä fuusio tapahtuu sitten varmaan kesäkuun loppuun mennessä, mutta samoja asioita jatketaan yhteisellä asialla Pohjoismaissa ollaan. No, ammattikorkeakoulun kanssa yhteistyö meillä alkoi oikeastaan silloin heti yrityksen alkutaipaleella, kun alettiin kiinteistötekniikkaa alettiin kokeilemaan ja harjoittelemaan ja omaisuudenhallintaa otettiin vähän mallia sieltä ja lähdettiin sitten tekemään kuntotutkimuksia ja tuohon tutkan rinnalle sitten otettiin erilaisia laitteita ja kouluhan oli sitten avulias ja lainasi meille ja päästiin testaamaan ja kokeilemaan ja tekemään kuntotutkimuksia sitten ja sitä kautta sitten yhteistyö oikeastaan lähti. Eli Vatasen Mattihan soitti mulle ja Tegu oli muistaakseni aika uusi silloin, että se oli niin kuin aloitteli toimintaa ja puhuttiin näistä pikasprinteistä tai näistä nopeista kokeiluista. Matti kysyi, että onko sulla idea, mutta on tietenkin, montako haluat. Ja Dropstick oli siinä se ensimmäinen, eli asfaltin lämpötilan mittaaminen oli niin kuin ensimmäinen ja lähti ihan siitä, kun dataa ei ollut. Dataa tarvittiin, dataa ei ollut. Ja protoprosessi oli hyvin lyhyt, eli siinä ei kauan vatuloitu paikallaan yhden asian parissa, vaan tehtiin nopeita päätöksiä, mitä yrittäjänä rakastaa. Ja nopeasti päästiin testaamaan, ihan kuukaudessa taisi olla niin kuin luvattiinkin. Tekun kanssa käytetään julkinen projekti Proto, mikä saatiin aikaiseksi, niin se oli niin lupaava, että me lähdettiin sitten pilotoimaan sitä asiakkaiden kanssa eri käyttötarkoituksiin. Dropstickia taidettiin 3 versiota tehdä koululla, ennen kuin me tehtiin 200 kappaleen sarja Turussa yhdellä tehtaalla sitten. Näitä asenneltiin sitten ympäri valtakuntaa, että saatiin vähän kokemuksia LoRa-verkon kuuluvuudesta ja tiedonsiirtoteknologia perustui LoRaan ja LoRa sitten Rovaniemellä harmittavasti oli poikkeavan kuuluva. Heti kun me lähdettiin muualle, niin se todellisuus iskekin vastaan sitten ja se ei ihan palvellut sillä tavalla kattavasti niin kuin me kuviteltiin. Se on yleisesti Dropstick sinällään niin kun se oli meille semmoinen yksi etappi, mutta se oikeastaan edustaa sitä meidän tapaa toimia. Lähteä rohkeasti kokeilemaan ja myöskin investoida siihen kokeiluun. Se ymmärrys kuitenkin ilman kokeilua, niin ei se oikein mene perille. Paperista voi lukea tietyn määrän asioita, ymmärtää tietyn määrän, mutta sitten kun itse toteaa asiat, esimerkiksi LoRa-verkon rajoitukset, mitä siinä on, niin ei sitä olisi koskaan ymmärretty, jos ei sitä lähdetty kokeilemaan. TKI-toiminta, sitähän saa irti ihan samalla tavalla, kun lähdetään esimerkiksi teettämään lopputöitä koululla, niin mitä enemmän itse paukkuja, sitä paremmin lopputulokset saat, sitä enemmän saat sitä itse irti. Ja TKI-toiminnassa on ihan sama, että aktiivinen pitää olla ja ideat pitää olla pressiä ja eikä vain heittää palloa sinne ja katsoa, mitä tulee sieltä päin. Laadun hakeminen tulee sieltä, että antaa enemmän ja ohjaa enemmän ja sparraa enemmän siinä, niin se tulee hyvä tai parempi lopputulos sitten. Miksi Trionalle? No sieltä löytyi sellainen tietynlainen jo positiivinen arvostus meidän tekemiseen ja he tunsi meitä jo enemmän kuin mitä minä olin oikeastaan ymmärtänytkään. Ja hyvin nopeasti muutamassa viikossa tehtiin sitten jo esisopimusta viime kesänä ja sitten 1.10. meillä sitten saatiin hyntyt yhteen. Ja ajatuksena juuri oli se, että kun yrityksen saattelen Trionan logon alle, niin mä pääsen tekemään siellä niitä asioita, missä mä koin olevani vahva ja kehittämään asioita edelleen ja hyödyntää sitä, mitä me ollaan opittu ja opeteltu täällä Marjataksen aikana ja lähdetään sitä viemään sitten. Mä väitän, että meillä on annettavaa myöskin tuonne rajojen ulkopuolelle ja tietenkin kouluyhteistyö jatkuu, se on ihan selvä ja jopa paranee. Ja minun yksi niitä tehtäviä olla yhdyshenkilönä tässä, kun aikaakin yrittäjällä on sitten toivottavasti, tai entisellä yrittäjällä enemmän keskittyä myöskin tulevaisuuden kehittämiseen. Joo, yrittäjyys sinällään on vähän niin kuin tämmöinen kruunu tässä kaikelle, että se on niin kuin se lopputulema ja se viimeinen spurtti tai sprintti tai mikä se onkaan, että mä oon hyvin ujo lapsena ollut jo, että pikkuveli on saatellut postilaatikolle 100 metrin päähän hakemaan postia. En itse uskaltanut, olin niin ujo ollut koko ikäni ja pikkuhiljaa sitten matka jatkui ja kokemuksia karttui ja kokemusten kautta sitten yrittäjyyteen kun menin, niin sen jälkeen kun 2000
12 muistaakseni. Siihen aikaan pidettiin tämmöisiä asfalttipäiviä. Kävin siellä esittäytymässä sitten suurelle yleisölle 200 ihmistä kuulemassa, niin ei sen jälkeen ole pelottanut mikään oikeastaan. Ymmärsin itsekin, kun sitä selvisi hengissä, että kaikki uudet kokemukset, varsinkin tämmöiset yllättävät ja isot tilaisuudet, ne kasvattaa nyt toki eteenpäin.